mahtavaa päivää kaikille. Mä oon Seinemi Tuuri ja tervetuloa toisen luukun pariin. Eli tosiaan, niin kuin eilenkin, tääkin luukku alkoi aamulla sillä, että mä avasin luukun mun joulukalenterista. Ja se oli tällä kertaa Fazer-kalenteri, koska mulla on tällä hetkellä kolme kalenteria. Mulla on Brain Blasteri, Kinderi ja Fazer. Mulla on kolme kalenteria, mutta ei siitä sen enempää. Niistä joulukalenterista vaan mennään tosiaan nyt sitten tämän päivän luukun aiheeseen, joka on tosiaan joulukuu. Mä en osaa enemmän sanoa sitä. Vaikka mä oon tätä hommaa tehnyt koko 2 vuotta, niin mä en osaa, tai oon tehnyt jo 2 vuotta, niin mä en osaa sanoa sitä vieläkään. Ja te saitte muutamassa tunnissa melkein liki 30 kysymystä mun Instagramiin. Joten kiitos teille, että te joka kerta, kun mä teen näitä kysymysvastausvideoita, te jaksatte laittaa niitä kommentteja, tai siis kysymyksiä. Ja 10 parasta mä otin, nimittäin mä en todellakaan 30 kysymyksiä vastaan saanut paljon samoja, ja siinä menis ikä ja terveys. Ja mä tuun tässä videossa tekemään sen niin, että se kysymys niin kun tulee näkymään tässä ja mä vastaan siihen. Eli mä oon ottanut screenshotin siitä ja sitten mä editoin sen tähän silleen hienosti. Joten tällä kertaa mä en niin kun sano lopulta, vaan mä sanon sitten vaan ihan silleen. Eli se kysymys tulee tähän ruudulle näkyviin. Vastaan siihen sitten. Ja sen pidemmittä höpinöittä mä en halua tästä videosta ihan kauhean pitkää. Joten mun puolesta voidaan aloittaa tän vuoden joulukalenterin toinen luukku. Ja joo, ensimmäinen kysymys oli semmoinen, että onko meillä jouluperinteitä? Ja mennään vähän taakse. Eli tosiaan, että onko meillä jouluperinteitä? Ja niitä on todellakin nyt, tai niitä on paljon. Mutta ne ei nyt tule ehkä olemaan, ne on aika samat kuin viime vuonna, tai nyt tulee olemaan, kun me ollaan vietetty nyt kaikki joulut ihan niin kuin tuolla meidän iskällä, silloin kun meidän vanhat oli vielä yhdessä. Mutta nyt me vietetään tänä vuonna meidän joulut meidän mummulla, joo. Ja ne perinteet tulee pysyä aika samoina, ei siihen mitään poikkeusta tuu. Ja meillä on ollut tapana se, että minä ainoa fanni, tai nykyään minä ja fanni, pidetään tietovisaa ja ne esitellään sketsejä ja pidetään sellaisia kisoja. Tai kisellaan keskenämme jouluaattona ja pidetään esityksiä. Se on ollut meillä nyt ainakin 5 tai 6 vuotta jopa. Semmoinen yksi perinne, mikä on ollut. Ja tietenkin joulusauna on ollut myös yksi perinne, missä ollaan joka vuosi käyty. Ja katsotaan tietenkin joka vuosi myös jouluohjelmia, joulun kuumalinjaa, sun muuta, mitä kaikki sinne tulee. Tai sattuu tulemaankaan. Ja mutta siihen kuulitte muutaman jouluperinteen, mikä meillä on. Ja mun puolesta seuraavaa kysymystä vaan tuli. No niin, ja seuraava kysymys on semmonen, että joulu vai synttärit? Ja tää on sinänsä aika helppo. Mä saan tähän tän joulu, koska hyvää ruokaa, hyvä tunnelma. Mä viime joulukalenterissakin on niin monen kertaan sanonut, mut joulu on siksi parempi, koska hyvää ruokaa, hyvä tunnelma, saa lahjoja, synttärilläkin saa lahjoja. Mutta niinku se joulu on vaan parempi. Se tunnelma on parempi kuin synttärillä, mutta synttärillä täyttää tietenkin vuosia ja sekin on tietenkin tosi hieno asia. Mut mä sanon, että kyllä mä tykkään enemmän joulusta. Ja ei tietenkin kaikki ei tarvi olla semmosia jouluihmisiä, että mä laitan mun talon täyteen kaikkia joulukoristeita ja jouluvaloja semmoisen. No ei mekään nyt olla mitään semmosia jouluihmisiä. Mutta siis mä oon semmonen jouluihminen, että joulu on mun tai vuodessa, se on se mun kohokohta uuden vuoden kanssa, ne kaksi on se. Uusi vuosi ja joulu on ne kaksi, mistä mä tykkään vuodessa kaikista ja niitä vielä tulee silleen peräkkäin. Mutta siis, synttärit vai joulu, vastaus on että joulu. No niin, ja kolmas kysymys kuuluu, kun tosiaan näin, että MP-joululahjat ja kyllähän ne on kivoja, kun niitä saa joka vuosi. Ja todellakaan en mä enää niin paljon pyydä kuin esimerkiksi silloin, kun mä olin paljon pienempi. Ja silloinhan mä pyysin ihan hirveesti kaikkea. Mut nyt kun on kasvanut, niin tietenkin se lahjamateriaali on muuttunut tosi paljon, mut siis onhan se kivaa. Se kuuluu mun mielestä, lahjat kuuluu jouluun. Ja jos haluat tietää tarkemmin, mitä mä saan joululahjaksi, mä en niitä tässä ala selittää sen enempää. Niin menkää kattoon se luukku 1, missä mä kerroin mun joululahjatoiveet, niin menkää kattoon. Mä en osaa nyt laittaa sen tuonne tai linkata. Mut se on
ykkösluukussa, niin menkää tsekkaa sieltä, jos haluatte tietää, mitä saa joululahjat. Mutta MP joululahjat, se on kivaa, kun joululla saa joululahja ja seuraavaa kysymys. Ja neljäs kysymys kuuluu näin, että mitä toivot eniten, eli mitä mä toivon eniten tänä vuonna. Ja kyllähän se varmaan on PS4, mitä mä toivon kaikista eniten. Mä haluaisin sen kotossa tosi kovasti. Vaikka PS3:llekin, niin ainakin kun mä otin tänään Ideaparkissa, mä katselin, niin kyllä siellä sai PS18 ja FIFA 18, niin ne oli PS3 mun mielestä. Ihan väärin kattonut, mutta toivon, että mä saisin PS4. Ja vähän mulla esiin kanssa sitä puhuttu, että tuunko mä saamaan sen, mutta se on vielä vähän epäselvää, että tuunko mä saamaan sen. Mä sain sen mopon nyt tässä lokakuussa. Niin se oli jo kuitenkin semmonen 500 euron hintaluokkaa, ja se leikkakin on nyt kaikun 200 maksaa, niin ne on aika kalliita ostoksia, niin se on ehkä eniten, että mitä mä toivon. Toivotaan sen saavaan, mutta leikkari on toivon eniten. Tää oli neljäs kyssäri, ja nähdään sitten viidennessä kysymyksessä. Ja viides kysymys, eli nyt puolivälissä ollaan näissä kysymyksissä, eli viides kysymys kuuluu näin, että mikä on paras joululahja, mitä mä oon saanut? Ja kyllä se varmaan on tää puhelin, millä mä nyt kuvaan tätä videota. Eli Samsung Galaxy S6, mä sain tän viime jouluna. Ei vaikka en toivonut, niin mä sain silti tän. Ja tietenkin kaikki kysyvät, että no miksi just puhelin, mutta siis puhelin on niin kätevä. Se on niin kätevä, että se... No, mä sanon, että mä tykkään puhelimesta tosi paljon, niin kuin varmaan moni muukin. Siinä on kaikki, mitä tarvii. Ja joo, mut puhelin on ollut se varmaan, en mä muista, no varmaan siellä lapsena, ei lapsena, siis mähän on vieläkin lapsi, mutta siis kun mä olin nuorempi, niin, tai siis pienempi, niin varmaan siellä kyllä siellä on varmaan joku, mikä saattaa mennä puhelimenkin eilen, mutta nyt kun äkkiä muuhelin, niin viime vuonna kun sain tän puhelimen, niin kyllä se on ollut ehkä paras, mitä on saanut. Nyt viides kyssäri oli tämmöinen, se oli paras joululahja, ja se on tosiaan puhelin, mitä on koskaan saanut. Sitten vaan kuudenteen kyssäriin, että tulee aivan pikaa. No niin, ja kuudes kyssäri on sitten semmonen hyvin mielipiteen takan kysymys, eli piparit vai joulutortut? Ja tää on sen verran helppo kysymys, että ehdottomasti piparit, niistä tykkään enemmän kuin joulutortuista. Ja mutta piparit on mun mielestä enemmän niinku jouluun, tykkään enemmän niistä kuin tortuista. Tai no, niin on joulutortutkin ihan hyviä, mutta tykkään piparista enemmän. Mut tää oli aika helppo kysymys silleen. Joten nähdään seitsemännessä kysymyksessä, että esimerkiksi varmaa. No niin, ja seitsemäs kysymys kuuluu sitten näin, että mikä on sun lempi joululaulu? Ja jos mä tähän vastaisin, että niitä on aika paljon. Kyllä mä varmaan saatan joulupukki matkaan jokeen. Kyllä se on yksi semmonen, missä mä tykkään paljon. Ja sitten... No retiretki on kanssa ihan jee, sitten joulupuun rakennettu. Ne on varmaan ne mistä mä tykkään eniten. Siinä on ne kolme joulualaa, niin joulupuun rakennettu, retiretki, joulupuun matkaan käy. Mut joo, tässä oli sitten kyssäri ja nähdään sitten numero 8, joten sinne morjesta meni. Se 8. kysymys kuuluu sitten näin, että tuleeko teille jouluna sukulaisia juhlimaan? Ja vastaus on, että kyllä tulee. Ja tänä jouluna kun me ollaan mun toisella mummulla, eli ei siis sen mummun kanssa, kenen kanssa mä oon tehnyt sen mummutakin, vaan se on yksi toinen mummu, niin siitä te ette ole nähnytkään koskaan YouTubessa. Ja sinne tulee mun lisäksi Aino ja Fanni, äiti, sitten mun toinen mummu, sitten mun vaari ja mun äidin sisko, mun äidin sisko, ja se on siis sitten saman kuin äidin sisko. Mun ja Aino ja Fannin täti, ja siinä on ne, millä porukalla me tänä vuonna viettää joulu. Ja kyllä meillä on ollut joka vuosi sukulaisia, on ollut jouluna juhlimassa. Meillä ei ole koskaan niin ollut vaan niin meidän perheen kesken, että aina on ollut mummu, vaari ja sitten vielä unelin sisko. Siinä oli vastaus 8. kysymykseen. Ja nähdään sitten toisessa viimeisessä kysymyksessä, joten ei muuta kuin 9 kysymystä sitten vaan tulille.
No niin, ja tämän videon toiseksi viimeinen kysymys on sitten semmonen, että mitä teette yleensä jouluna? Ja no joo, no tietenkin syödään ja no, keskustellaan milloin mistäkin ja katsotaan ohjelmia. Käydään saunassa, sitten avataan lahjoja, sitten me minä ja Fanni ja Aino pidetään tietovisaa sun muuta siinä ja joo, sen taitaa olla itseasiassa kaikki, mitä me tehdään. Ja perinteisellä teille ei nyt sitten tänä vuonna jotain muutosta tuu. Ja niin, no käydään haudalla, joo. Mun papani ja sitten mun mummun äiti. Joo, niin niillä haudalla käydään laviamassa kynttilät sinne. Ja no ne on ollut näinhän, mitä me tehdään. Ja no sitten vaan ollaan, ettei ole silleen, sitten kun alkaa olemaan niinku oleen, kun kello alkaa olemaan sellainen 1-2, niin sitten me vaan ollaan, me ei lähdetä itse kotona yleensä mihinkään. Eli sitten on jäänyt joku ruokatarvike, mikä pitää hakea kaupasta, mutta sitten me vaan ollaan ja syödään. Sitten me liian täysin ja keskustellaan ja silleen, mutta siinä on vastaus numero 9 ja sitten seuraavaksi tulee tämän videon viimeinen joulujen kysymys, joten nähdään siellä aivan kohta. Tämän videon viimeinen kysymys on tosiaan hyvin mullekin tuttu kysymys on näissä jouluaiheissa kysymyksiin vastaavilla videoissa, eli lempijouluruoka. Ja kinkku, rosolli, lanttu ja perunalaatikko. Siinä on ne, mistä ne pitää meistä eniten. Plus sitten, no kalasta. No se ei nyt, ei kaikki välttämättä syö kalaa, mutta me syödään aina lohta sitten. Ne on liimut on ne hyvää leipää, mitä meillä yleensä on. Niin. Mut ne ruuat, niin kuin ne, mitkä kuuluu ihan niin kuin jouluun, niin kinkku, rosolli, lanttu ja perunalaatikko. Siinä on ne mun lempijouluruuat ja nähdään aivan tuota pikaa. No niin, näin alkaa sitten pikkuhiljaa olemaan tää kakkosluukku takana. Ja tässä mä vastailin teidän jouluaiheisiin kysymyksiin, mikä on nyt tullut mulle tutuksi tällä kanavalla. Ja huomenna jatketaan sitten jälleen kysymyksiin vastailuaiheisella videolla. Mä laitan nyt heti tän videon jälkeen IG-sen kuvan, mihin saatte heittää kysymyksiä. Ja mä en tee sitä huomisolukkoa, mä en tee yksin. Vaan mulla on siinä sitten vieras, jonka kanssa mä vastailen kysymyksiin. Ja mutta ei ole sen enempää. Menkää sitten, kun kuva on tullut, niin menkää sinne laittaa sinne kysymyksiä. Ja mun IG tulee nyt tohon noin. Ellette vielä seuraa, niin menkää seuraileen. Se on ihan hyvä, että saatais sinnekin vähän lisää seuraajia. Mut joo, ei sen enempää. Sen pitää puheittaa. Heittäköhän peukkua ylös, laittakaa kanavaa tilaukseen. Ja nyt se kanava on aika hyvä laittaa tilaukseen, koska ette vaan jää sitten paasta tulevasta sisällöstä tai tästä nyt sitten joulukalenterin seuraavista kuukuista. Ja joo, mutta huomenna nähdään 3 kuukautta. Ei kiittää, huomenna nähdään. Ja huomiseen, moikka moi!